Työturvallisuus alkaa askelista. Devices Intrinsic liukueste lisää työturvallisuutta monenlaisissa ympäristöissä ehkäisemällä tehokkaasti liukastumisia. Tuotekehityksemme perustuu kattavaan turvallisuustekniikan tutkimukseen. Kipinöimättömät ja antistaattiset kantaliukuesteet on kehitetty öljy- ja kaasusektorin räjähdysherkkiin olosuhteisiin. Tuote on erittäin helppo kiinnittää ja irrottaa. Ruostumattomasta teräksestä valmistetut kipinöimättömät nastat on sijoitettu ainoastaan kengän kannalle, mikä mahdollistaa autolla ajon sekä tikkailla ja portailla kiipeämisen. Joustava ja antistaattinen TR-kumiseos kestää hyvin pakkasta ja pysyy taipuisana myös kylmissä olosuhteissa. 3M-heijastimet tuovat lisäturvallisuutta. Jos työskentelet liukkaissa olosuhteissa tai haluat työnantajana suojella työntekijöitäsi kaatumistapaturmilta, Devices Intrinsic kantaliukuesteet ovat etsimäsi ratkaisu.